Mäntärä 10,6 ja Kyllönen 17, 17,3. Vikings 1,4 kilometriin. Tulee hyvin. Mutta silmiin pistävä on, hän on yksi ainut, jotka on mennyt tuossa ladun sivussa. Muut on tullut latua pitkin kuin junat, mutta hän on juossut tuossa ladun sivussa. Onko hänellä sitten tehty niin liukas pitopohja, että hän sitten vaikka juokseen on, kunhan se vaan luistaa. Tämä voi olla yksi juttu heidän taktiikkaan. Mm. Joo, laskuissa on Diggins erinomainen. Kyllä. Ja täällä on paljon loivia pätkiä, missä suksen pitää myöskin luistaa. Kerttu Niskanen on puolustava mestari Falunista. Hän on kokonaismaailmankapissa nyt seitsemäntenä. Siinä on Sundling 4 pisteen päässä edellä ja Rosie Brennan 16 pisteen päässä edellä. Ja normaalimatkojen maailmankapissa Niskanen siellä 5. Ja enkä näe yhtään mitään syytä, miksei hän voisi voimakkaasti puolustaa sitä viimevuotista voittoa, sillä hän on Stadlober ohella yksi kans, mikä tällainen raskas latu, raskas keli suosi. Viime vuonna tosiaan sairastulen vuoksi Carlson ja Andersson silloin poissa, mutta niillä hiidetään, ketkä ovat paikalla. Tänään ovat paikalla kaikki kovat ja näin on myös Kerttu Niskanen ladulla. Kaikki suomalaiset liikkeellä, Lylynperä lähti hieman häntä ennen ladulle. Ja Matin Talolla edelleen kärkiaika 1,4 kilometrissä. Sitten Sundling ja jotenkin tässä tuntuu, että nyt voisi osua aika moni asia näin ennakkoon kohdalleen Sundlingille, jos mietitään kilpailumuotoa. Kyllä, ja millä tasolla hän itse käytäisi joka kilpailu, ja nämä lyhyet väliaikalähdöt sopii hänelle. Hän Lahdessakin avasi lujaa, mutta sitten 20 oli pikkusen liian pitkä matka pitää sitä kovaa vauhtia yllä, niin tämä kotimaastoissa, niin voisin kuvitella, että on tänään kova nainen lyötäväksi. Katarina Gans muuten 4,3 kilometrin lyönyt pohjaa ajan 14 sekunnilla ohi Jasmi Joensuusta muun muassa. Sundling tulossa 1,4, jossa Matin Talolla kärki aika. Ei räjäytä pankkia tähän ensimmäiseen väliaikapisteeseen, mutta kärkiaika sekunnilla. Matin Talo kakkosena. Ja hyvän näköistä on Joensuusta viikko tähän nousuun. Renno ja rauhallisen näköistä, ei ole hätäilyä yhtään ilmassa. Linsvaan numerolla 52 kuuluu kuumaryhmän viimeisiin lähtiöihin. Kuumaryhmän lähtijät siis arvottiin tuossa kuumaryhmän sisällä totuttuun tapaan tällä kaudella. Kaas on tulossa 1,4 kilometriin. Sunningillä johto Matin Talo kakkosena, Pärmäkoski 7, Joensuu 9. Hän on myös yksi niistä, mitä vaan tähän merkannut, jos on raskas, hidas keli lumisateessa, niin jota tämä suosi. Carson, Niskanen ja Stadlober. Ja Friedakin hyppäsi tuohon ladun sivuun aika varhain juoksemaan, että sielläkin on satsattu siihen luisto-ominaisuuteen tuohon pitopohjaisuuksen. Aika tasaisesti tulee muiden kärkinaisten kanssa. Matin Talo edelleen kakkosena ja Kaasson viidenneksi vajaa 3 kärkeen. Linsvaan 41 pistettä. Ero siis Jesse Dickinsiin. Victoria Karl tässä näin. Karl hiihti salpausselällä erinomaisesti perinteisen kilpailussa kakkoseksi. Trondheimissa tämän matkan voittaja alkukaudesta. Saksalainen näyttäisi siltä, että tästä perinteisen väliaikalähtökilpailusta olisi tulossa hänen paras matkansa. Joo, mutta eilen on 1,4 kilometriin Andersson näyttäytyy tähän väliaikapisteelle vajaa 7 sekuntia Sundlingia hitaampana. Matin Talo edelleen kakkosena. Pärmäkoski 9, Joensuu 1. Tämä lähtömuotoissa kilpailussa parhaimmillaan ollut 4. Ja Matin Talo 4,3 kilometriin. Siitä saatiin uusi johtaja 23 sekunnilla. Ja Kerttu Niskanen uusi johtaja 1,4 kilometriin. Siniristiliput komistavat nyt väliaikapisteiden ykkössijoja. Ja se kertoo siitä, että meillä ollaan ainakin tähän alkuun saatu, ennen kuin mennään tuonne mäkien päälle, niin ollaan saatu se suksi toimimaan äärimmäisen hyvin. Näin monta naista tuolla kärkipäässä, niin sen suksen on pitänyt pitää ja luistaa tähän alkuun. Ja Johanna, ihan hyvä jatko oli sanonut Anne Kyllösen tuonne minuutilla kiinni tuonne mäen päälle. Kyllönen tosiaan minuutin jäänyt Matin Talosta siellä 15 tuossa väliaikapisteessä 4 kilometrissä. Joensuu siellä 7, ero 43 jo Matin Taloon. Heidi Weng. Näinköhän väliaikalähtömallinen kilpailu
Tällä vuosimallilla hänelle sopii. Heidi Wenge numerolla 54. Tudeskin kakkonen. Viimeisiä kuumaryhmän lähtiöitä. Kerttu Niskasella kärkipaikka 1,4. Sunlin kakkosena, Matintalo kolmantena. Carlson kuudentena siinä välissä Stadlober ja Diggins. Pärmäkoski sijalla 10. Henniikö tulossa 1,4. Sprintti nousuun. Ja vajaa 10 hänelläkin kärkeä viidenneksi. Ja hyvin tulee, että kaikki nämä parhaat Pertsan hiihtäjät, niin aika hyvin tuohon samaan nippuun ampumaan. Mutta olihan toi Kertulle 1,4, niin 6 sekunnin, reilun 6 sekunnin kerran, se on aika massiivinen. On. Se on ollut hyvä alku. Siinä on sanonut hiihtää. Kamppailee voitosta. Ihan selkeästi. Ja sillä asente lähtenyt hiihtämään. Ja niin. Ja Victoria Carr katoi Lahdessa jo, niin hän saa jyrkkään nousuun todella hienosti tämän suksen liukumaan perinteisellä. Ja niin kuin tässäkin, ja tulee ihan kertin vauhtia. Aivan äärettömän hyvä. Ei se mitään lennokkaan näköisessä ilmavaasi hiihtoon, mutta se suksi liukuu verrattain lujaa noinkin jyrkkään nousuun hänellä. Carr oli se, joka Lahdessakin oli suomalaisten kannoilla edellä ja perässä sitten lopulta. Elin Henriksson. Aika heilahtaa plussan puolelle jo nyt Lindsvaanilla. Ja Jesse Diggins. Diggins kärkee 4,3 kilometriin. Nyt näyttää hyvältä keltaliivillä. Ja ollaan tultu jo kisan puoliväliin, niin pois kuvitella, että siinä ihan hirveet. Se iso romahus varmaan tässä vaiheessa jo tapahtui hänen kohdalla. Lindsvaan 14,3 sekuntia kärkeä perässä ja Jesse Digginsillä kulkee. Jesse Diggisille kulkee Falunin rata on syheröinen, se tarkoittaa myöskin laskutkin on syheröisiä, niin Jesse Diggis on niissä tästä porukasta aivan ylivoimainen. Weng tulossa 1,4 kilometriin. Siellä siis Niskanen kärjessä, Matintalo neljäntenä, Pärmäkoski siellä 14, Joensuu siellä 17, Lylynperä 22 ja Kyllönen 31. Ja Weng tulee alle 10 sekunnin päähän Niskasesta hänkin. Heidi Weng on aloittanut hyvin. On tuon siihen samaan nippuun, missä on nuo kaikki muut paitsi Niskanen ja Kaari. Tässä saadaan kyllä melkoinen vääntö kilpailun parhaista sijoista. Sama kuin Lahdessa. Toki siellä oli vähän puolta pidempi matka, mutta siellä oli todella 10 hiihtäjä, jotka taisteli todella tiukasti palkintopallisia, milloin ne sitten loppuun asti sitten repäsi ne erot, mutta olivat todella hyvin lähekkäin toisiaan. Hän tulee jäämään jo selkeästi. Jesse Diggins, perinteisen väliaikalähtö. Kyllä nyt on kaivettu kaikki, mitä löytyy. Siltä se näyttää. 4,3 kilometriin johtoaika ja pitkällä takana plussan puolella hiihtää Carlson. Matintalon taakse. Ja ei ole ihan sellaista samanlaista raivoa, niin kuin Jesse Diggins tuli tästä hyllyn päältä. Tämä viimeisen nousu, viimeiset metrit, miten hän raivosi tuosta läpi. Tämä ei näytä ihan samalla. Hiihtää nyt Pärmäkosken kanssa lähimpänä. Hän on viidentenä, Pärmäkoski kuudentena. Matintalon takana, 10 sekuntia. Ja sitten viimeinen kuumaryhmän lähtiä Brennan tulossa 1,4. Ja hyvin tulee Brennankin tähän 1,4. Siihen samaan tiiviseen. Kyllä. Voittotaistelussa myös Rosie Brennan tänään. 4,7 eroa Kerttu Niskasen. Kauan ei mene, kun saadaan Andersson ja Niskanen tänne väliaikapisteelle 4,3. Tässä Andersson ja on jäänyt Matintalon taakse. 13 sekuntia Jesse Digginsiin viidenneksi. Mutta edelleen on todella pienet erot tähänkin asti. Et siellä on kellä tahansa. Toki se vaikuttaa, niin kuin Frida Carlsonin taho ehkä uskoa, että hänen laskuun lähtö oli todella heikko. Suu tuossa 4,3 kilometrissä, nyt siellä 16, jonne odotellaan vielä aivan sitä toista puolikasta oikeastaan kuumasta ryhmästä. Tässä 1,4 kilometrin väliaikatilanne. Se oli tasainen nippu. Ja tässä Kerttu Niskanen, joka on tullut tuohon 4,3 kilometriin.
Tässä nähdään Johanna Matintaloa, mutta nyt sitten kerrotaan kuvan ulkopuolelta, ruotsalaisen lähetyksen ulkopuolelta, että Kerttu Niskanen kärkeen 4,3 kilometriin 13 sekunnilla nopeammin kuin Jesse Dickens. On ollut hurjaa vauhtia, jos kaikki muut on niinku venksannut sekunteja, niin hän pystyy venksaamaan sen 10 sekuntia tosta, niin se on paljon. Kyllä. Kerttu Niskanen kärkipaikka 4,3 kilometriin. Matintalo tulossa 7,7. Eli tuolla näkyy taustalla tuo Hyppyrimäenkin alue. Mördarbacken Matintalo. Minuutin kärki tuohon, kyllä. Ennen Katariina Gantzia. Matintalo, Askar ja Niskanen tässä mittelevät toisistaan paremmuutta tänään. Siltä vaikuttaa kyllä. Nyt ollaan plussan puolella. 4,4 sekuntia Karl Kerttu Niskasen takana, mutta selkeästi lähimpänä. Sitten Pärmäkoski 7,5 minuuttia ero Johanna Matintalo. Joo, se on koko ajan tasaiseen kasvanut kyllä suhteessa Johannaan. Krista tulee vähän terävän rytmillä tähän kohtaan, mutta hän on pikkusen pienempi kokoinen hiihtäjä kuin Johanna, niin sekin vaikuttaa siihen myöskin. Mutta edelleen Kristankin lantion liike on erittäin hyvä. Ne huudot tuli varmaan jostain tuolta mäen alta olevasta väliaikapista. Ei suinkaan tuossa 4,3. Ei. Siellä Sulling on 17 sekuntia Niskasen takana. Lins vaan 4,3 kilometriin. Ja kyllä nyt näyttää, että Jesse Dickens menee niskalenkin tästä hommasta. Joo. Ja tämä elekieli, mitä Lins vaankin tulee tätä, niin ei ole sellainen, mutta on toi puhurikin kyllä jotain. Onko tuossa joku pyörekin, joka pyörii? No, tuli justi kuvia. On kyllä hurjaa. Tasmania tuholainen, onko siinä tullut katsomaan Mördarbackenille kisaa? On kyllä melkoinen tuuli ja puhuri ja tuiske ja ulkona on sää, näin voidaan todeta. Puoli minuuttia eroa Niskaseen ja Dickensiinkin 30 sekuntia. Jos eilen oli vähän, näytti siltä, että Lins vaan haastaa tänään todella voimakkaasti tässä perinteisen kisan. Jesse Dickens ei ole mikään hyvä päivä, niin kyllä se tänään niin kuin näyttää siltä, että Jesse Dickens tekee sellainen vastaisku heti seuraavan päivän. Stadlober on nyt Matintalon takana 9 sekunnilla. Pärmäkoskien ero on selkeä. Matintalo on tänään hiihtämässä hyvin. On pystynyt kuittaamaan Stadloberin tuolta 4,3. No, se on hyvä signaali, että hän on pystynyt alussa johti. Sitten Stadloberi meni ohitti hänestä ja sen jälkeen hän on pystynyt kääntämään taistelun vielä toiseen suuntaan. Kuinkahan korkealle Matintalo? Tuossa on 4,3 tällä hetkellä edellä. Stadlober ei ole enää. Sundling, Heidi Weng tulee muuten edelleen 4,3 kilometriin Matintalolla. Kuvan ulkopuolelta kerrotaan se. Dickens on siinä edellä Kaari ja tietenkin kilpailua johtava Kerttu Niskanen. Dickensin kanssa menee tiukalle. Dickens oli selkeästi Matintaloa edellä. Oli. Olisiko 10 sekuntia suurempia? Ja jos vauhdinjako on tämmöinen, niin tässä heiluu kyllä melko hyvä myös Kerttu Niskaselle kyllä tällä hetkellä. Dickens selkeästi Matintalon takana. Kyllä. Ai että, näikö tässä on vielä juonenkäänne? No näyttäisi olevan, ja sitten jos mietitään Kertunkin tilannetta, niin milloinko hän on hyytynyt kilpailussa? Ei aika harvoin. Joo. Kyllähän varsinkin tällaisen kelin hän jaksaa kyllä punnerata tätä nousua. Aivan tööt. On. Avannut ja puolustanut tilannetta todella hyvin, mutta nyt näyttää tosi väsyneeltä Mäenpään. Matka on kuitenkin 10 kilometriä, että harvoin tässä niin kuin tällä matkalla, toki raskas keli. Raskas keli valtavat panokset. Ja valtavat panokset, ja joutui hyökkäämään siihen alkuun, ja sitten nyt ollaan kuitenkin radan käytännössä maalissa, voisi sanoa näin, että tuota lasketaan tänne, ja kaikki huippu-urheilijat palautuu ja jaksaa runtata tämän loppuun, että siellä pitääkin olla ihan tööt. Mutta tämä nainen ei ole töötä. Hän on lennossa. Hän on erittäin hyvässä vedossa. Johanna Matintalo on tulossa maaliin ja on pystynyt pitämään tuota vauhtiaan verrattuna seuraaviin hiihtäjiin hyvällä tasolla.
Sijoitukset ovat kääntyneet pikkuhiljaa hänen edukseen ja nyt tätä matkaa on hänellä jäljellä vajaa 100 metriä. Maaliin Johanna Matintalo on loppu suoralla. Ja seuraavat hiihtäjät tulevat sitten kertomaan, mihin tämä veto tänään riittää. Mutta se tiedetään, että tämä on tänään kärkivetojen joukossa. Johanna Matintalo onnistui Lahdessa, onnistuu tänään Falunissa, on tekemässä tässä yli minuutin pohjat suhteessa kaikkiin muihin maaliin tulleisiin. Kuumaryhmä tulee takaa, mutta Matintalo maalissa noin. Oli loistava veto ja pystyi koko ajan noihin kanssakilpailuihin, kun tuolla eilen meni nostamaan sitä eroa kasvattamaan. Sitten jää nähtäväksi, mihin se riittää. Voi olla jopa tiukasti palkintopallitaistelu. Sundling Matintaloa perässä hänkin. Näin tämä kääntyy. 17 sekuntia oli Niskasen takana edellisessä. Matintalo oli 21,2, mutta nyt tämä osa kääntyy. Matintalo sekä Sundlingia että Digginsia että Stadloberia edellä. Kaikki, jotka ovat hänen edellään olleet, ovat jääneet tähän mennessä taakse tuon väliaikapisteelle. Sitten Brennan, joka oli hyvissä asemissa vielä 1,4 kilometrissä. Nyt on jäänyt. Matintalolla ero kärkeen oli 21,2, eli sinne Haminoille suunnilleen Brennan 22 sekuntia, eli Matintalon takana. Ja Kerttu Niskanen, hänen numeronsa siis 44. Joona Sundling on tullut 7,7 kilometriin kärkinaisista viimeisimpänä, 5,5 sekuntia siis Matintaloa perässä. Ja sinne me odotamme seuraavaksi suomalaisista Kerttu Niskasta. Dylynperä saattaa siinä myös ehtiä siinä välissä. Mutta nyt on tulossa maaliin Krista Pärmäkoski. Ei toki missään nimessä pysty uhmaamaan tuota Matintalon aikaa. Oli kilometri ennen maalia 42 sekuntia Matintaloa perässä. Tässä ehkä nähdään myös suhteessa sitten tuo Matintalon ja Pärmäkosken loppuvedon nopeus. Joo, ja se on aika tärkeä mittari, mitkä sitten on takaa tulevat hiihtäjät. 33 sekuntia, 7. Joo, 9,1, 41,8, okay. Ja se on se sprintin, ensimmäisen sprintin noususta maali, jos sitä lasketaan. 40 sekuntia tulee täyteen nyt, eli Johanna Matintalo on pystynyt tulemaan myös viimeisen kilometrin nopeammin kuin Krista Pärmäkoski, joka nyt maalissa. 46 sekuntia Matintaloa perässä. Ja se on Johanan hiihon kannalta erittäin hyvä merkki, että Kristaa pystyy tuossa lopun nopeilla pätkillä jättämään tonkin verran. On tuo loppusuora, niin katsoo että naisten tuloa, niin onhan se tavattoman hidas. Andersson 7,7 kilometriin. Kaason siihen tuli, Andersson on perässä, on 20 sekuntia Matintaloa perässä. Ai että, yksi toisensa jälkeen sekä Kaason aivan selkeästi, melkein minuutilla Matintaloa perässä ja Andersson 20 sekuntia. Ja täältä saapuu Kerttu Niskanen tässä ja nyt, jo nyt! 16,3 sekuntia Matintaloa edellä. On tullut hurjaa vauhtia. Jeska Mandera, onko tässä kaksoisvoiton mahdollisuus? En usko ehkä kaksoisvoitto. Jos Johanna pallille pääsee, niin se on hyvä. Mutta Victoria Kaar tulee kyllä niin hyvää tahtia tuolta takana. Stadlover tulossa maaliin. Matintalo on edelleen hänen edellään ja tulee pysymään hänen edellään. Stadlover vasta tuolla. Vielä kello miinuksen puolella, mutta matkaa on 50 metriä vähän vajaa. Ja näin kello helahtaa plussan puolelle. Stadlover 7,8 lopulta 9 sekuntia Matintaloa perässä. Hävisi viimeisellä kilometrillä 3 sekuntia. Mutta on tuot Mäenpää tullut lähestulkoon samaa vauhtia. Et kyllä Jesse Dickens esimerkiksi ja Joona Sundling, jotka on äärimmäisen kovia tuohon laskuihin ja noihin teräviin nousuihin, on kyllä uhkat siihen palkintapallille. Ja niin kuin nyt tähän. Sundling vielä kello viiluksen puolella, tuosta se väliaika tästä kilometrin matkaa maaliin. Ja eroa on Matintalo 4,6 sekuntia. Ai että tästä saadaan tiukka kamppailu. Joona Sundling on näihin loppunousuihin äärettömän kova uhka. Sitten on Diggins tulossa maaliin. Matintalo, että Dylynperä siellä 32, 7,7 kilometriin. Diggins
tulee häviämään tänään selvästi Matin talolle. Miten pystyy itsestään pusertamaan sitten nämä viimeiset kilometrit, kun suhteutetaan tuota aikaa sitten ja sijoitusta etenkin Lin Svaniin. Svan oli rajusti perässä 4,3 kilometrissä, 36 sekuntia, no 13. Edikins maalissa eroa tulee lopulta Matintaloon 19 sekuntia. Mutta loistava suoritus eilisen päivän jälkeen tähän tilanteeseen ja käytännössä tällä niin ottaa tukevan aseman itselleen kokonaiskilpailuvoiton. Siinä totutellaan johtaja tuolille istumisen. Katsotaan tarviiko kauan johtaa se. Vai tuleeko Jonna Sunnin tuon takaa tohon? Kerttu Niskanen on tarraamassa tämän kilpailun voitosta tiukasti kiinni, mutta mitä tekee takaa sitten Victoria Kaarle? Henning tullut seitsemäntenä 7,7 kilometriin. Sitten on Sundling tulossa maaliin, on tulossa tuonne takahyllyn päälle. Maalissa Matintalo siis johtaa. Noin reilun minuutin kuluttua saamme väliajan Kaarilta tuonne 7,7 kilometriin. Ilar on tulossa maaliin. Pärmäkoskeen on 10 sekuntia. Pärmäkoski maalin tulesta nyt neljäntenä. 5 sekuntia. Menee kyllä tiukille. Ja menee taakse. Lopputuloksissa Pärmäkoskenne taakse. Victoria Kaal saadaan 7,7 kilometriin. Ja meillä on teille siellä hyviä uutisia. Hän on sekä Niskasen että Matintalon takana. Ja näin on Sundling tulossa maali. Ja Matintalon taakse hänkin. Sundling menee Matintalon taakse. Maalissa 6 sekuntia suomalaista perässä. Nyt tää alkaa näyttää. Sä jarruttelit mua jo, mutta 7,7 kilometrissä suomalaisilla kaksoisjohto. Niskanen, Matintalo, Kaar kolmantena. No nyt näyttää suomalaisista oikein hyvältä ja Kerttu edelleen jatkaa latomissa tänne ja tulee ottamaan selkeän voiton. Tulee. Kerttu Niskanen on hiittämässä tänään voittoon. Tämä nainen ei hyydy. Mutta nyt meillä on käsillä kyllä historiallinen päivä. Ai että. Heidi Wenge oli Matintalon edellä hänkin 4,3 kilometrissä. Ja Rosie Brennan oli lähellä. Hän on viimeinen kuumaryhmän hiihtäjä. Muun muassa noita kahta odotetaan vielä tuonne 7,7 kilometriin. Slind vaikuttaisi olevan aika selkeästi takana. Joo, mutta katso kokonaistrendiä, miten tämä Suomen kaksikko pystynyt suhteessa kaikkiin muihin tekemään sitä, niin kyllä sit saa Brennankin ja Heidi Wengin tehdä kovan suorituksen, pystyy suomalaiskaksikko uhkaamaan ja kertoo myöskin, miten Suomen huolto on onnistunut tähän päivään loihtimaan noita pitopohjista loistavia välineitä. Karlsson soittelee nyt sitä Lahden sävelmää. Holmenkollenin valtiatar ei pääse nyt sitten Falunissa siihen iskuun, mihin olisi toivonut. Siellä rullaavat jo suomalaisten nimet edeltä. Matintalo johtaa maalissa. Pärmäkoski viidentenä. Joensuu 17. Kyllönen siellä 27. Kerttu Niskanen on hiihtämässä tämän kilpailun voittoon. Ja Johanna Matintalo kamppailee tiukasti sijasta 2. Tämä niinku kilpailun yksi suurimpia pettumisia on Frida Karlssonin hiihto tänään. Minuutti 20 sekuntia vähän vajaa eroa Johanna Matintaloon, joka johtaa maalissa. Ja saa totutella nyt vielä hetken tuohon johtajan istuimeen, kun täältä on saapumassa Kerttu Niskanen. Tuudes Kiilä nappasi 2 osakilpailuvoittoa. Epa Andersson Pärmäkosken edelle viidentenä maaliin, mutta Matintalon taakse. Täältä saapuu Kerttu Niskanen, aivan hurja tekijä perinteisen hiihtotavan kilpailussa. Ja näin on Kepa myös tänään iskussa. Eipä jäänyt paljon eroa. Mutta tulee ja
4,2 sekunnilla Matin talon eteen. Täpärälle se meni, jäsenten välinen kamppailu, mutta näin on Kerttu Niskanen ykkösenä maalissa. On tullut kuin viitasuusi Johanna Matintalo. Nämä viimeiset kilometrit Kerttu Niskanen ykkösenä, Johanna Matintalo kakkosena. Ja eikä kostautunut kummallekaan liian paljon se kova alkuvauhti. Molemmat lähti varmaan suhteessa omaan normaalitasoon niin aika lujaa liikenteeseen ja kesti sen vauhin. Suomalaiset tottuu, haluaa monesti lähteä se omaa rauhallista vauhtia, mutta tällaisen kilpailun pitää uskaltaa lähteä painaa kovaa. Nyt nähdään paljon Victoria Kaarle. Plussan puolella ollaan, ei asiaa tänään kärkitaisteluun. Jonna Sundling on maalissa kolmantena ja Kaarlin vauhti hyytyy. Suomalaisten kaksoisjohto pysyy. Joo, siltä se alkaa nyt vaikuttamaan. Nyt minäkin uskon tuohon sun häpätykseen. Et on vähän pessimisti aina, niin se ei petty niin pahasti. Kyllä, sieltä Johanna Matintalo myös tämän asian ääneen toteaa. Kaksoisvoitto on tulossa. Seurataan vielä näitä loppupään vauhteja. Ei nuolaista vielä. Henniko tulossa maaliin. On jäämässä pitkälle suomalaisten taakse toki. Slinde tullut tuonne 7,7 kilometriin yli minuutin suomalaisia perässä. Heidi Weng on tullut seitsemäntenä. Kun siinä tuli Katri Lylynperä maaliin, siellä 33, reilu 3 minuuttia kärkeen. Heidi Wenge seitsemäntenä tuolla 7,7 kilometrissä. Eli ei asiaa tuohon suomalaisten kaksoisjohtoon. Henning maalissa kahdeksantena. Mutta menipä tiukalle tuo voittotaistelukin tuossa Johanna ja Kertun kohdalla. Ja tämä oli se viimeinen. Tämä oli se viimeinen ottelupallo muun maalaisilla Suomen kaksoisjohtoa vastaan. Ja tämä syöttö menee nyt leveäksi ainakin 40 sekunnilla. Rosie Brennan on kymppi sakissa, mutta ei uhkaa suomalaisia. Ei uhkaa. Ja sitten miltä tämä hiihto, niin perässä hiihtävällä Delfin Godelin on paljon helpommin näköistä tämä hiihtäminen, mitä Rosie Brennan tuohon kohtaan. Mutta kyllä tuon suomalaisten niin ton kärkikolmikon, mitä povattiin ennen kilpailua, meillä on kova kolmikko laittaa tähän matkalle, tähän tyylille, niin ne he onnistu kaikki aika hyvin ja kaikki tällä hetkellä reilusti 10 joukossa. Ja Heidi Weng tulee vielä ihan hyvälle sieltä täältä. Pikkasen ehkä Krista Pärmokosta. Weng yli puoli minuuttia suomalaisiin 9 kilometriä. Svan siitä perässä 1.35. Tuo sijoitus on se, mitä tuijotetaan. Se on hänellä 16. Kun se on Jesse Digginsillä 7,7 kilometrissä 5. Ja maaliin tulleista niin ikään tällä hetkellä 5. Victoria Kaarlon tulossa maaliin ja ei pääse uhmaamaan kärkisijoituksia. Jonna Sundling kolmantena, Teresa Stadlober neljäntenä, Diggins viidentenä ja Victoria Kaarnoin maalissa kuudentena. Joo, nämä hiihtäjät täältä niin kuin kärkiosalta niin ihan hirveästi vaihtunut suhteessa vaikka Lahen kilpailuun. Siinä Diggins tuli, mutta samat tyypit tuolla heiluu koko ajan. Sitten se on vaan päivän suksista ja päivän videostakin, että kuka siellä sitten oikeasti sitten pärjää. Ribum vajaa 2 minuuttia kärkeen samaan aikaan tässä. Muistellaanpas, koska Suomelle on viimeksi tullut naisten maailmankapissa kaksoisvoitto. Jos sanoisin, niin kaksikko Kuitunen Saarinen on saattanut joskus napata sellaisen. Kyllä. Virpi Kuitunen, Aino-Kaisa Saarinen 2008 Novemesta. Joo, muistan kyllä. Paljon siitä nyt on aikaa? Mitä siitä? 16 vuotta. Slinde tulossa 9 kilometriin. Onpa historiallinen, herkullinen päivä vasta puolivälissä. Joo, ja miehis on... Niin kuin nähdään nyt, että meillä on ainakin huoltopuoli on meillä kondiksessa tänään, niin
uskoisin näin, että tämä samanlainen keli pitäisi miehillekin jatkua, niin siellä kaluston puolelta pärjätään kyllä ja on meille laittaa sinnekin myös aika kovaa porukkaa, muun muassa Iivo Niskanen ja sitten meidän jokerikortti Perttu Hyvärin. Siitä ei tiedä ikinä, onko hän 50 vai onko hän palkintopalli. Tämä aina säikyttää tämä, kun kello pelähtää viiruksen puolelle, kun tulee kuvi, mutta tästä on vielä matkaa maaliin. 20-30 sekuntia. Joo, Heidi Vengillä. Kerttu Niskanen, Johanna Matintalo. Sijat 1 ja 2, Krista Pärmäkoski sijalla 8. Ja nyt siinä Kimmo nähdään sitä yksi potkusta, mitä se ennen kilpailu kyseli nähdään. Mä mietin, tätä ei ole nähty pitkään aikaa maailmankapissa, tai harvakseltaan nyt ainakin, niin siihen tulee yksi potkunen tasatyöntö. Sekuntia. Ja Linsvaan maaliin 16. Ei saanut tuota etumatkaa Digginsiin kurottua umpeen, ei suinkaan, se repesi toiseen suuntaan. Ja sitten millä tasolla Jesse Digginsin normaalimatkan hiihtäminen tähän viikonloppuun on, niin se kyllä aika lailla, en nyt voi sanoa sinetöidä, kun aina kaikki on mahdollista, mutta kyllä se aika tukeva hänen tilanne on tällä hetkellä siellä kärkipaikan maailmanmestaruudessa. Brennan tulossa 9 kilometrin, tässä siis kilometrin matkaa maaliin. Mutta ero on siellä 75 pisteen tai voi olla vähän enemmänkin sitten ero tämän kilpailun jälkeen ennen viimeistä kisaa maailmankapin kokonaistilanteessa. Saa tosi ihmeitä tapahtua. Linsvaanin pitäisi joka tapauksessa melkein voittaa ja Jesse Digginsin pitäisi vapaan yhteislähtö kahdella kymppilalla hirveän kaukana. Ei ole hirveän todennäköinen skenaario. Vaan tässä kaikessa oli mahtava nähdä toi, se mitä tietenkin uumoltiin, mutta se on aina hieno nähdä se, että Jesse Digginsin ei myy nahkaansa helpolla, ei antaudu. Ei. Ja miltä se eilen näytti, kaikki meni just, hän ei saanut aikaa, josta pistet jäi just sen pistesijan ulkopuolelle ja romahti just väärää paikkaa, toinen pärsi äärettömän hyvin ja näytti sillä, nyt ollaan sillassa ja tästä voidaan tänään tulla kans pannukakku, mutta mitä vielä, hän ensimmäiseen väliaikapisteen, niin miten hän hyökkäsi, vielä 4,3 hän hyökkäsi ja taisteli itselleen sen riittävän hyvän sijaan. Hän on tänään maailman paras. Perinteisen kympin väliaikakilpailussa. Ja aina kun on tällainen raskas keli, tai mikä tahansa keli nykypäivänä tässä joulun jälkeen on ollutkaan, niin kyllä Kerttu Niskanen on aina taistellut sitä voitosta palkintopallin sijasta koko ajan. Ei ole paljon, se tulostaso ei ole heilahellut ja se on sitä aerobista kestävyyttä, mitä pitää olla normaali matkan hiihtäjä. Rosie Brennan viimeinen kuumaryhmä lähti ja kohti maalia ja siinä meni viimeisen kerran kello miinukselta plussan puolelle, kun Rosie Brennan on vielä taipaleella. Siinä Delphine Glodelin on ottanut kiinni Alpe Chermisin kiipiä, joka lähti minuutin ennen Brennania ladulle. 20 sekuntia ollaan jo plussan puolella. Kyllä tämä nyt todeksi jo uskoo. Suomi, Kerttu Niskanen, Johanna Matintalo ottaa maailmankapissa kaksoisvoiton. Ensimmäinen kaksoisvoitto suomalaisille 16 vuoteen. Tänään oli kunto kohdallaan, tänään oli keli ja kalusto kohdallaan. Brennan Pärmäkoskiin suhteessa aika upeutuu nyt, joten kympin ulkopuolelle Rosie Brennan ja Kerttu Niskanen tuossa kokonaisessa maailmankapissa kyllä parantelee asemiaan loistavasti. Nousee takaisin viidenneksi, tai nousee viidenneksi Rosie Brennanin ja Jonna Sundlingin ohi. Tämä nainen oli tänään kerrassaan loista. Oli kyllä se ensimmäisen väliaikapisteen hyökkäys, miten ison eron hän Victoria Kaarin kanssa sinne ekaan väliaikapisteen. Se oli vähän sellainen, että nyt pitää muiden näyttää parasta, että pystytään kyydissä. Ja eipä siinä kukaan pysynyt tänään.
Sitten meillä haastattelussa tänään yhdeksänneksi hiihtänyt Krista Pärmäkoski. Niin, Krista Pärmäkoski, kympin sakkiin se ainakin tuli. Kuinka tyytyväinen oot hiihtoon tänään tässä rankassa kelissä? No ihan joo tyytyväinen, mutta ei missään nimessä ollut semmoinen niin kuin helppo päivä. Että alkaa kyllä painaa ja oli vähän raskas jalka, mutta että välineet oli kunnossa, niin kiva oli hiihtää. Että ehkä vähän alkoi sitten niin kuin viimeisellä kierroksella pito olemaan herkempi, mutta se menee ihan varmasti sitten tuohon niin kuin oman tekemisen piikkiin, kun väsyy, niin ei jaksa pitää asentoa niin hyvin yllä. Mutta että taisteluvoitto. Oli melkoinen keli, mutta pois päästi. Kuinka tyytyväinen oot niin kuin tähän hiihtoon sen Holmenkollonin 50 jälkeen? No kyllä mä oon, että mä oon ollut tosi väsynyt tämän viikon, että siihen nähden niin kuin hyvin. Ja isot erothan tuolla tulee ja näyttäisi muutkin olevan vähän väsyneitä. Niin, ihan ollaan tyytyväisiä. No iso suomalainen hiihtopäivä tästä on tulossa kaikesta huolimatta. Oliko teillä niin kuin tuolla rekalla konsensus siitä, että tänään saattaa tärähtää näinkin hyvin? No, varmasti siellä huoltokin on vähän eilen sitten tietysti, kun oli epäonnistumista siinä aikaa jossa, niin lähtenyt miettimään asioita ja nyt näytti kyllä siltä, että onnistuttiin ja toivotaan tietysti, että tästähän tuli hieno naistenpäivä, mutta toivotaan, että siellä on vielä miehillä kisa eessä, että siellä sitten sama meno jatkuu. Ja huomenna vapaalle, kuinka virkeänä sinne vielä startataan kauden viimeiseen maailmankappisaan? No onneksi keli muuttuu vähän, niin eiköhän se keli ja rata tulee olla aika paljon helpompi, että vauhtia varmasti tulee olemaan, niin toivotaan, että vältytään kolareilta ja sitten isketään oikeassa paikka. Kiitos. Siinäpä näkyy, jota ei olla suomalaisessa maailmankapin hiidossa nähty. Ei tällä vuosikymmenellä, ei viime vuosikymmenellä, vaan sitä edellisen kerran. Joo, siitä on aika pitkä aika. Muistan itsekin ollut silloin samalla viivalla, eri aikaa. Sä hiidit miesten sarjassa. Mä hiihin miesten sarjassa. Toki varmaan olisin hävinnyt naisen sarjassakin silloin sinä päivänä. Vielä on muutama naiden ladulla. Nämä FIS-pisteet veivät osan hiihtäjistä vielä tuon kuumaryhmän taakse. Kilpailun tuomaristo päätti ja katsoi vissiin myös vähän tuota säätiedosta sen mukaan, että mihin kohtaan tuo kuumaryhmä tässä lähtölistassa asetetaan. 65 lähtiä tänään ladulle ja suomalaisten sijoitukset siis maalissa. Kerttu Niskanen 1, Johanna Matintalo 2, Krista Pärmäkoski 9, Jasmi Joensuu 29, Anne Kyllönen 43 ja Katri Lylynperä 46. Ja jos säätä peilattiin ja mietiskeltiin aamulla tämän kisan aikana, niin kyllähän se on niinku todella hieno homma, että tämä lumisade tuli just tälle päivälle eikä huomiselle yhteislähtöön. Kyllä niitä lumisade yhteislähtöä Tuudeskin lähti ihan riittävästi, niin kävi tässä suhteessa kävi tuuri tänään. Se oli hyvä homma. Ja sitten meillä on elämänsä hiidon tänään hiihtänyt Johanna Matintalo haastattelussa. Johanna Matintalo, onneksi olkoon normaali matkalla ensimmäinen palkintokorokas sijoitus. Se vettää varmasti ihan niinku tyytyväin. Joo, kiitos. No mä oon vähän jopa yllättynyt, että lähdin aika pienellä numerolla ja totta kai kuulin hyviä väliaikoja, mutta sitten numero oli niin pieni, että ajattelin, että sieltähän tulee vaikka ei vielä ketään ohi, mutta sitten aloin loppua kohti, kuulen takautuvasti myös siltä aikaisemmilta kierrokselta väliaikoja ja tajusin, että ei vitsi, mähän on koko kisassa aika korkealla ja viimeisen rintti nousuun Oksaseville huusi, että nyt oikeasti taistelet koko kisassa podiumista, että pitää olla hyvä loppu ja tuloksia kun katsoo, niin mä taisin toteuttaa työtä käskettyä ja kyllä mä uskon, että mulla oli muihin nähden aika hyvä toi ihan loppu ja Kerttukin jäi yllättävän lähelle, että hyvä näin olla kakkonenkin, mutta kyllähän se voittokin olisi totta kai maistunut. Ei vaan hyvä, että jää hampaankolon tulevaa varten ja ihan mieletöntä, että otettiin kaksoisvoitto. Ja Kerttu itse asiassa sanoi tuossa maalissa, että hän ei muista ainakaan oman uransa aikana, että olisi kaksoisvoittoa tullut, kun sanoin, että sinä ja Krista olette varmaan monta kertaa ottanut kaksoisvoiton. Niin kuulemma pallilla on oltu monta kertaa Krista ja Kerttu yhdessä, mutta ei ole kaksoisvoittoa Kertun muistin mukaan tullut. Että
Ehkä tää on sitten jotenkin historiallinen päivä kuitenkin naisten puolella. On 16 vuoteen nyt ensimmäinen kaksoisvoitto. Okay. Ja nyt kun verrataan siihen Lahden starttiin, mikä sulla oli vähän rauhallisempi, niin nyt olit 4.3. seitsemäntenä, mutta ja loppu oli tosi kova. Et oliko tää niinku vauhdinjaollisesti ihan nappisuoritus? No kyllä mä ihan tietoisesti yritin lähteä kovempaa, kun Lahdessa totta kai matkakin oli puolet lyhyempi, että sitäkin kautta piti lähteä kovempaa, mutta oli Lahti mielessä ja silleen muistissa, että pitää olla reippaampi se alku. Ja kyllä mä koen, että sain silleen niin kuin tälle äkkiseltään kisan jälkeen, jos miettii, niin ihan hyvä vauhdi ja on toteutettu, että ei jäänyt samalla tavalla hampaan koloon kuin Lahdesta. Että tietenkin loppu tuli moneen muuhun nähden varmaan tosi hyvin, että aina voi jossitella, että olisiko pikkusen kovempaa vielä voinut aloittaa, olisiko tullut vielä parempi tulos, en tiedä, mutta täytyyhän tähän olla tyytyväinen, ei ruveta jossittelemaan. Joo, se on ihan just näin. Me ollaan välillä vähän tökitty sua, että sä oot niinku, podiumhiihtäjä ollut sprinteissä, mutta nyt on myös normaalimatkoilla pää auki. Kuinka se jututaan? No on se niinku henkisesti varsinkin tosi iso juttu, että kyllä mä koen, että mä oon aina normaalimatkoista vähintään yhtä paljon tykännyt kuin sprintistä ja sit kuitenkin se menestys on tietyllä tavalla ehkä vähän kiertänyt siinä normaalimatkoilla ja sprintistä on tullut ne pari palkintopallipaikkaa ja koen, että mä oon saanut ehkä semmosen niin kuin pienen leiman, että sprintti on se, missä mä voin oikeasti niin kuin menestyä monen mielestä, että distance on vähän semmoinen, että no, haihatellaan palkintopallista, mutta onko se ikinä realistista, niin on se tosi hienoa, että pystyy sen tavallaan tavoitteen toteuttamaan ja näyttää itselleen ja muille, että se menestys on myös mahdollista distanssilla saavuttaa. Kiitos. Ville Nousiainen, olet myös Johannan henkilökohtainen valmentaja. Onnittelut myös sinulle. Mitä aiot sanoa Johan tuloslista loppuvuodesta 2008? Siitä on kelattu aikaa tähän hetkeen, että nähdään kaksi siniristilippua kärjessä maailmankapissa. Kerttu Niskanen, Johanna Matintalo, Krista Pärmäkoski myös tuossa kympin sakissa. Eli se kisa tosiaan oli 2008, mutta se oli sen 2008 alkua, eli reilu 15 vuotta siitä on, jos sitten lasketaan nuo kuukaudet mukaan niin kuin sopii. Jasmi Joensuu siellä 29, Anne Kyllönen tuossa 43. Ja kyllä tuossa kun ero Niskaseen Matintalolla oli se 4,2 sekuntia, niin kyllä sitä nälkää näytti riittävän vielä. Näytti riittävän, joo. Mutta sitten se on sellaista turhanpäiväistä jossittelua, koska sitten taas se voi se muutaman sekunnin kovempi aloitus, niin voi kostautua tosi dramaattisesti. Se voi olla puoli minuuttia, mitä se voi kostaa sitten jatkossa. Sitä on vaikea sanoa, että tämä oli tämä kisa ja sitten seuraavan kerran kokeillaan jotain muuta. Mutta seuraavaan kertaan. Seuraavaan kertaan, kyllä. Ja ehkä tärkeintä on siinä, että ne tasaisuus on, niin kuin Kertulla on ollut pitkin vuotta ja koko uransa tasaisen. Samaan Johannalla on alkanut tähän vuoteen tulemaan sitä tasaisuutta näihin normimatkoihin, että se ei heilahtele niin paljon. Hieno päivä. Menikö niin vauhdinjaollisesti, kalustollisesti kaikki niin kuin piti tai nähtävästi meni, mutta oliko myös luotto siihen? No kyllä, kun näin, että pitopohjakeli tulee olemaan, niin kyllä aika luottavasti niin mieli oli, että yleensä sopii ihan hyvin mulle. Jos saadaan hyvä pito, niin ei ollut mitään ongelmaa tänään hiihtää, että sukset toimi hyvin ja sitten tietysti tekee vielä kelistä vähän rankemman tällaisella kelillä. Sovitaan kertoa, että jatketaan palkintojen jaon jälkeen. Joo, kiitos. Kiitos. How was the race? I really want to do it here. The last classic race and 10 kilometer individual start. So this was a dream.
All your victories are in classic. Is that your? I know that is your best format, but how was it today? Oh, it was difficult condition, but our skis worked well. So I love ski with Novak skis. So it's good for my technique. So it was really nice to made a race today. On the podium you get Johanna Martintalo today. How is that? Oh, this is amazing. I think first time in my career I it's really amazing. Congratulations, Kerttu. Thank you. Näin Kerttu Niskanen ja tuossa kansainvälisessä haastattelussa, joka tuutattiin ilmoille sitten koko hiihtoa seuraavalle maailmalle. Kerttu Niskanen vielä kertoi tuosta iloisesta jutustaan, että saa sinne kaverin viereiselle korokkeelle